Kaksi luistelijaa jäljellä. Puolan Susanna Zved yllätti eilen, voitti lyhytohjelman ja luisteli niin vakuuttavasti, että kyllä hänellä kaikki mahdollisuudet on jopa voittaa tämä kilpailu, varsinkin kun Slutskaja ja Lauttova jättivät kumpikin oven auki. Täydellistä luistelua ei tänään ole vielä nähty. Viime vuonna Euroopan mestaruuskisojen 10. parhaimmillaan 96 ja 93 samoissa kisoissa 7. Tyylikäs luistelija. Nimenomaan sitä. Ja hyvin omaperäinen alku. Hän aloittaa piruetilla, sitä harvemmin nähdään, koska useimmat aloittavat juuri vaikeilla elementeillä hypyillä. Epäonnistuminen kolmoisluutsissa. Svedin vahvuus on nimenomaan tuossa esittämisessä ja hyvässä koreografiassa. Lennokas kolmoistulp, kaksoistulp-sarja, yhdistelmä anteeksi. Myös kolmoisritti päättyy kaatumiseen. Siinä kolmois flip ei nyt kovin kehuttava tuokaan, mutta Svedissä on paljon kaunista naisellista liikehdintää, hyvä liuku, kauniit kaaret, hyvä musiikin seuraaminen tässä ohjelman aikana. Vaikeista askelista hän menee noihin hyppyihin. Totta kai onnistuessaan se nostaa ohjelman teknistä tasoa, mutta ihmettelen tietynlaista riskiä ottaen. Kunnianhimoinen ohjelma hänelle on luotu. On. Hieman tuon viimeisen kaatumisen jälkeen näkyy jo se, että uskokin alkoi ohjelman edistyessä mennä pari kaatumista alkuun. Sen vei tai ainakin sitä murensi. Pettynyt varmasti on Susanna Zved, 20-vuotias puolalaisluistelija, joka harjoittelee Greg Mauritsin johdolla Detroitissa Yhdysvalloissa. Sääli, hänellä olisi ollut tässä avaimet onneen kädessään. Tulee kuitenkin nyt tuloslistassa alaspäin. Tässä pisteet teknisistä ansioista Susannalle. Azerbaidžanin tuomarin, eli tuomarin numero 7, linja on ollut tänään koko lailla oma peräinen. Nytkin hän antaa pisteitä peräti 5,3, vaikka moista kompurointia ikävä kyllä Susannan luisteluhetkittäin oli tässä pisteet esittämisestä.